Moidum. Ryöstimme kaiken ja hän vei. Siis Ei. sitten Tää tuli Turkuun määräilemään venistä, mutta Turri olikin hän. Moidum. Ses, teihin luotanko vai? Onko mä kuninkaanne? Joko tiedän sen? Kyllä vaan, minä kuuntelen. niin me oli kakasta kankeamaa, musta kangasta. Paras on te saatte sontaa, saatte kullia. Jussui. Nyt me ryöväämme paikoista parta paska. Mukaan vain pojat, ses. Moidum. Sano ääneen, kuulen sen. Nyt me pannaan. Vain me huorat huolitaan.